Hei ja tervetuloa katsomaan uutta videota. Tässä videossa meidän pitää katsoa yksi Ghost Rams jakso kokonaan. Yeah. Ja täällä on Linus kanssa. Ja nyt me aletaan siis. Ei ihan vielä. Tarkennan. Okei, toi on kotoa seikkailut. Tota, vähän tarkennan. Missä se on? En minä. Tossa! Mä näin se. Ei. Mikä jakso? Elävien nukkeja yö. Ei, se ei ole yhtään pelottavaa. Otetaan. Ei viimeri vaan jää. No, me... ei. Sitten kun me ollaan keksitty, niin nähdään seuraavan kerran. Joo. Niin, me ollaan päätetty. Se on siis naamioitu kostaja. Se on se, tää ei ole ihan niin... Se, vaikka sekään ei ole pelottava, nää mikään ei ole pelottavia kauheasti. Kauheasti. Okei. Okay. Oh my god. Jos te ette kuule, niin mä vaan laitan vähän lisää ääntä. Että ainakin kuulette. Ja älkää sitten kattoko, jos teit pelottaa nää jaksot. Niin älkää sitten kattoko. Koska... Videon katsominen omalla vastuulla. Kyllä. Ja me ei sit välttämättä kuvata koko ajan, koska tää voi mennä pois. Tää. Joten me ei välttämättä kuvata kokonaan, mut me katsotaan tää silti. Että ette joo. Jos tää loppuu, jos hei, se kohtaa. Nytten me nähdään sitten vähän ajan päästä, kun me katsotaan tämä, tätä. Me joo, katsotaan me tätä. Nähdään ihan kohta. Hei. Joo, mut me näytetään ehkä jotain kohtia. Joo. Hei hei! Me katsotaan siis tätä koko aika. Soitti poliisille, mutta ruumista ei löydy. Vuotta myöhemmin, kun näytelmää yritettiin esittää uudelleen, pojan haamu ilmestyi lavalle. Oh my god. Ei, tämä pelottava. Ei pelottava. Hienottava. Mutta vielä korjaavat sitä. Tää ei vähän huonosti kohtaa. Tää näkyy vähän huonoilla väreillä. Me katsotaan siis tätä koko aika, mutta me ei välttämättä kuvata kaikkia. Jos tää loppuu, niin me sit katsotaan. Joo, mut nyt me katsotaan tää niinku aika pitkälle. Niin. Ja sit me kuvataan ehkä jotain pieniä kohtia. Tämmösiä, niinku mäkin monta kertaa kuvattu. Tämmösiä pieniä, pelottavia kohtia. Ui. No nyt ei mennyt kauhean pitkään, 2 sekuntia. Tää näkyy vähän huonoilla väreillä, mut ihan... Ja vähän huonosti. Koska me näytään täällä. Me näytään täällä taustalla tälleen. Tää itse... Niinku tätä koko ajan.
tiedätte salaluukusta? Neiti Walker näytti sen meille. Eikö hän sanonut, kuinka vaarallinen se on? Pysykää poissa. Pysykää poissa! Kyllä! Mä tiesin, että jos pitäisi tulla tänne. Pysykää poissa! No toi oli vähän tavalla. Pysy poissa kullankallista kodistani, Esmeralda. Eikö sinulla ole draamatunti, neiti Rogers? Haipaa mun käsiksen herralle.